Niin. Kolmas otos. Katsotaan mitä tähän nyt mahtuu. Niin tuohon jäi tuo yksi laavupaikka. Meidän paikka on tuolla Niemessä aina. Tässä on. Tuossa on toinen saari, enpä muista mikä se sitten. Tuo on nimeltään, siellä on sitten. Kuuluuho tuolla jossakin takana. Sieltä tulloo tämmösen ihan majapaikka. Tää taittaa olla liiterkyliä, en tiedä. Kivikkoa on tämä ranta, siihen joku tötterö tehty. Oikasenpa tuosta esille. Onhan sillä nähtävää tuolla piässä, mutta katsotaan, jos pääsis tuohon. Riittäis tämä akku tuonne. Tämähän se piti olla se Joensuun viimeinen linnake, jota puolustettiin kynsi hampaina, niin kuin leikkimielisesti aina viennettiin. Tämä nyt on hiton hyvä kaupunkilaisten virkistysalue. Tässä on laamuja, siellä on laitureita tuolla ja tuolla puolella on se Utran kesäteatteri, jossa viime kesänä tuli sitä, tuollahan se laituri on, viime kesänä sitä Jaakko Teppova kateltua. Niitä on hyvä näytelmä, että jos kohdalle milloin sattuu kelle, niin vieläkö ne sitä pyörittää, en tiedä, mutta kannattaapi katsoa. Joo, hyvällä kelillähän siellä viihtyisi pitempään. Niin poikkein näin lähtee. Sitähän on suunnitelmia, että se olisi suotu vielä Joensuussa pyörimään vähän tämä isänmaallinen toiminta, niin siellä olisi voinut jottaa kinkereitä pitteen. Tämä on puuliiteri. Niin. No, ne sitten vähän enemmän niin siihen porukan laiskuttaisi se sitten taisi kuotua koko homma, että ei. Sitä ihmisillä on aikoutunut niihin hommiin, että se on tämmöstä tänä päivänä. Sitä on